kaikkea. Ja me otettiin tästä se ovi pois, että noi Hannan työt jatkuu tuossa sitten tosi kivasti. Siellä on niin paljon kaikkea. Sitten meillä se on sitten näin, ja meidän kummatkin puolella sitten näin. Ja sitten kun ajattelin, että kukka nämäkin, niin oli kaksi tämmöiset tippuudet maahan ja sitten nämäkin voi punamultaa. Näin. Sitten sieltä saa uudet kukat. Mä tavallaan pysäytin sen yhden kukan ja jätin sen siihen muotoon. eikö se ole maistunut? Ainakin voi juoda. Annika oli virallisesti maistunut kuvanveistäjäksi. Joo. Mutta kyllä mä yleensä sitten käytän itse kuvataiteilija, kun mä oon kuitenkin niin 2 vuotta veistelijä, että tässä suostuttaa, mitä se on jätetty, mitä se jätetty. Puolet tällaiset kehittävät. Ehkä ne on niin sit myös, kun sä kysyt tästä puolusta. Viralliset järjestelyt. Mitä sanoit? Oikein hyvin, kiitos paljon. Joo. Maija. Hyvin harvoin. Ei ole kauhean kuitenkin. Joo. Mä odotan, että saan täytyy. Se lisää jatkuu. Eikö ole? Tervetulleeksi. Vähän mainitsen Juha Teppaa säilyä. Kulkuahan sisään vuotta. Niin, ennen kuin ne menee selvä. Ne kukat oli siellä. Joo, vaan juomaan joka kuumalla. Joo. Siinä täällä joo. Ei ole joku kohta. Tällainen iso massatapahtuma. Se on se muusikko ja tervetuloa tänne Maila Talvion salongin tämän kesän taidenäyttelyyn. Tämä on noin laskuissa päästiin 26. näyttelyyn. Ensimmäinen näyttely oli vuonna 1983, mutta kaikkina kesänä ei ole ollut mahdollisuus järjestää tätä näyttelyä. Ja on todella ilo ollut koota tätä näyttelyä. Peräti 19 taiteilijaa ollaan saatu hyvin tänne yhteisesti soviteltua ja se on ollut todella lumoavaa niin kuin käyskennellä erilaisten aikakausien ja materiaalien ja kaikkien läpi, että tänä vuonna on täällä semmoisia taiteen aloja, mitkä ei yleensä ole välttämättä kuvataiteen kanssa niin paljon tekemisissä, esimerkiksi lasitaidetta ja tässä vierelläni on Jyväskylän yliopistosta taidehistorian professori Annika Wennerberg ja hän lupasi tänään kertoa meille jotain ajatuksia tästä. Aivan. Kertokaa esimerkiksi filosofien ajatuksia. Ja tätä ovat taidehistorioitsijatkin tehneet, että he ovat etsineet sieltä kuvien takaa sanoja. Mutta sitten Nietzsche, 1800-luvun filosofi, sanoi, että kaikki, minkä sanallistaa, niin sanallistamisen avulla tai sanallistamisen kautta ansiosta tai sen vuoksi niin joku tällainen joko ilmaisu tai tunneprosessi tai kokeminen niin joutuu vankilaan kaunista sanoista. Ja nyt me esitellemme nämä taiteilijat, jotka on täällä mukana ja kuvitamme heidät.
mulla on ollut mukana tässä todellakin tasaveroinen näyttelyrakennuskumppani Hilda Järvinen, ja hänhän opiskelee tietenkin taidehistoriaa ja taidekasvuhistoriaa Jyväskylän yliopistossa. Tässä on ollut todella monet kädet ja jalat ja silmät ja korvat ja kaikki käytössä, ja se intui nyt myös taiteilijat, jotka ovat mahdollistaneet tämän näyttelyyn, niin mä kutsun tästä nimeltä, mä voin kertoa, ja jokainen voi korjata asuinpaikkansa, jos se on jotenkin virheellisesti mennyt työhuoneen tai muun mukaan, mutta mä kutsun aakkosjärjestyksessä, eli Maija Helaskuo, Kuvaveistä ja Hyvinkää. Ja sitten Pirjo Kankkonen, kuvataiteilija, graafikko Helsinki. Hänellä oli pussi tulossa, että varmaan ehtii tähän mukaan. Jatketaan tästä Jouna Karsi, kuvaveistejä ja tämmöiset maisemalliset veistokset. Ja hän on sekä Oulussa, mutta myös Turussa. Jouna ei tänään päässyt paikalle, mutta sisäpiiritietoa, että hänen mummonsa on täältä Hartolasta. Ja sitten on ilo kutsua tänne Inka Kivalo, tekstilitaiteilija Helsingistä. Sitten on Pekka Koponen, kuvataiteilija ja muotoilija. Hämeenkoski taitaa olla nykyään Hollola. Sitten voidaan taputtaa vaikka lopuksi. Sitten Jarmo Kukkonen, kuvataiteilija Hämeenkoski, Hollola. Ja sitten Inka tuli. Inka! Olemme esitelleet sinut jo. Inka Kivalo, tekstilitaiteilija Helsinki. Ja haluaisin ojentaa sinulle kukkasen ja pyytää sinua tämän. Eikö tuo Kankkonenkin voisi sen kukkansa nyt hakea? Pirjo Kankkonen, kuvataiteilija, graafikko Helsinki. Kiitos. Sitten Pia Kousa, kuvataiteilija, taidegraafikko Helsinki. Pialla oli työesteitä, että hän myös opettaa paljon työkseen. Ja sitten on Antero Laine, keramiikkataiteilija, Orimattila. Nastova Lahti. Hyvä. Hienoa. Näin mä ajattelinkin. Sitten on Pia Lehti, kuvataiteilija ja graafikko Salo, Keijonkylä. Hän käy jo valitettavasti tänään paikalla. Sitten on Helena Lehtinen, korutaiteilija Lahti. Vesa Koskimaa, laittamatta muusikko, äänitaiteilija. Taitaa olla Hollolan kirkon kanttori. Meillä on vielä käteen. Tervetuloa. Sitten on Sini Majuri, lasitaiteilija Helsinki, ja Sini valitettavasti ei päässyt tänään paikalle. Hanna-Mari Matikainen, kuvataiteilija, graafikko Tampere. Hänelle tuli myös tänään este, että hän ei valitettavasti päässyt paikalle. Kaikki on luvannut kyllä tulla tänne mitä pikimmiten. Maija Pitskoponen, kuvataiteilija, muotoilija Hämeenkoski, Hollola. Mukavaina havainti. Sitten on Joakim Sederholm, kuvanveistäjä Orimattila. Mulla oli tullut teosluettelo. Joo, kyllä. Joo, Sederholm. Janna Sydänoja, kuvataiteilija. Mä olen muotoilija. Helsinki. Ei muotoilija. Ehkä enemmän tilataiteilija, materiaalitaiteilija. Hanna Vahvaselkä, kuvanveistäjä Mikkeli. Kiitos. Ella Arvio, lasitaiteilija Tampere.
Ella on ulkomailla myöskin. Eli Ella ja Sini edustaa meidän nuoria taiteilijoita, äärettömän kiireisiä ulkomailla näyttelyitä ja näin. Sitten on viimeisenä Mikko Wallenschöl, kuvataiteilija Tampereen, ja hänellä on ilo olla Pariisissa residenssissä maalaamassa, joten suunemme hänelle. Eli tässä kaikki. Haluaisin vielä loppusanoiksi lukea Maija Helasvuon ajatukset ajasta. Aika on tehdä ja aika olla tekemättä. Aika on pitkä ja aika on unta. Aika on kokemus ja aikakausi ikuisuuden kaltainen. Ja nyt on aika käydä tutustumassa taiteilijoihin ja taideteoksiin. Kiitos kaikille. Vielä jos ette minua kuuntelette, kun minulla näitä kukkasia on. Haluaisin antaa Annikalle puheesta täältä yhden leikkaisen. Yhdestä sanasta joku. Ja myös Marja-Leenalle meidän muutaman viikon kokemuksesta. Ajassa. Vai sä kuvat taideasiantuntijoita? Joo. Muinaisen kappaleen.